Vähän yli 46 vuotta sitten kutsui uusi maalialan erikoisliike Rovaniemen Väri ja Matto Ky ihmisiä tutustumaan täydelliseen väriliikkeeseen ja kauniisiin mattovalikoimiin. Rovaniemen Väri ja Matto Oy laajentui vähitellen konserniksi. Kemijärven värisilmäliike Heikin Väri Ky liittyi mukaan Rovaniemen Väri ja Matto Oyn yritystoimintaan vuonna 1993. Vuonna 2000 mukaan toimintaan liittyivät toimivat värisilmäliikkeet Kemistä ja Torniosta. Yrityskauppa vakiinnutti värisilmäketjun asemaa Lapissa. Rovaniemen Väri ja Matto sekä värisilmät Kemi, Kemijärvi ja Tornio ovat väri- ja sisustusalan asiantuntijaliikkeitä, joissa liiketoiminnan keskiössä on syvällinen asiaosaaminen, asiakaslähtöinen palvelu sekä kyky hallita suuria kokonaisuuksia. Emme tarjoa asiakkaillemme ainoastaan sisustusmateriaaleja, vaan myös puuhakasta, iloista elämäntapaa, johon luonnollisena osana kuuluvat oman kodin arvostaminen, uudistaminen ja, ei vähäisimpänä, unelmointi. Rovaniemen Värin ja Maton sekä Kemin, Tornion ja Kemijärven värisilmäliikkeiden yhteinen pohjoinen värisilmä.fi on asiakkaan elävä, sähköinen ja keskusteleva idea- ja informaatiokanava. Pohjoinen värisilmä.fi siirtää ihmisiä ruudun ääreltä myymälään. Asiakkaalle tulee tunne siitä, että toisella puolella ruutua on joku. Pohjoisella värisilmällä on kasvot. Ideoiden eturintamassa on Tunnetila sisustusblogi, jossa tapahtuu aina. Blogiin tuotetaan jatkuvasti ideoita ja vinkkejä, etsitään aktiivisesti tuoteuutuuksia ja kerrotaan ensimmäisenä sisustusalan trendeistä. Tunnetila-palvelusta löytyvät myös sisustajatyyppitesti, inspiraatiokarttoja ja tietysti monta tapaa päästä sisustusneuvojan kanssa juttusille, joko sähköisesti tai treffit sopien. Tunnetila-neuvojat myös esittelevät blogissa omia referenssikohteitaan, josta voi saada paljon vinkkejä omaan kotiin. Maalitohtori-palvelun sähköinen versio kerää Tunnetilan tavoin vinkkejä, ideoita, ohjeita, tarjouksia ja referenssikohteita ulko- ja sisämaalauksesta kiinnostuneille. Sivulla vierailija saa helposti yhteyden maalitohtoriin, jonka voi kutsua vaikka kotikäynnille. Ammattirakentajan Värisilmä Pro-palvelu on myös saanut ensi kertaa sähköisen muodon. Kirjauduttuaan sisään palveluun Pro-kumppani löytää helposti kaiken tarvitsemansa tiedon koottuna kätevästi yhteen paikkaan. Palvelussa on myös ammattirakentajan blogi uutuuksille, työohjeille, vinkeille ja tietysti viimeisin tieto värisilmän mukavista ammattilaistapahtumista. Pohjoinen värisilmä.fi kokoaa näiden kärkipalveluiden lisäksi yhteen ajankohtaiset nettitarjoukset ja kampanjat sekä toimii helppona kanavana Värisilmän valtakunnalliseen nettikauppaan. Tervetuloa!